Mr. Snaker! Mr. Snaker! The name's Shaker. Jack Shaker. And this is my Polish term. Mitä toi meni? Vittu oikein! Näkyykö se kuvassa? Joo, heilukaa kuin hullun mulkku. Joo, ei juoskaa pako. Oi vittu. Vittu, mikä kaksikko. Täältä ei näe mitään. Aikamoinen kaksikko kyllä. Okei, geologi pariskunta. You know, me and Kathy, we've been dating for 3 weeks now and decided to get married. And I want you what to be... What the fuck, man? That's my wife! I want you to be my best man, because you're my best fucking friend! Fuck you! Fuck! Ai saatana, melkein pää. Hei hei, mennä. Kauhee tuki, että se isto on kiinni. Tää nauru. Vittu, kun älkää naurako siihen. Sam. Loistavaa. Sammuttakaa se. Ainoa mikä lensi oikeeseen pakkaan on tuuma. Sano, se sammuttu. Sanotte se näkyy. Näkyy, se lensi kuvan reuna. Seurasi tähän sitten katsella. Thanks, honey. Anteeksi, mulla oli pakko. Niin ton takia jo. Voi vitu, Ville. It's a telegram from Germany. It says that you're... Uncle Heinrich has been killed in an accident. Voi pito Ville! Mitä? Ei se, en mä tee. Ei ollut Villestä nyt mitenkään kiinnittävä. Fuck anyways. Minkä telegram on? Let's... Ei jaksa enää kauan. Nyt ei jaksa enää. No, okei, okay, eiköhän se ole puolella. No, aivan jääkylän. Vittu. Ei jumalauta. Käykö? Käy. Action. And was it you who fucked up my computer trying to scare me, you prick? Well, can let me scare you. Think about it, Jack. Ensi vaan saa. Ei, se on vedä vaan. Täällä on viitolla se. Mulla on iso joukki ja niin. Annaks sä vauvulla pakkaa? Tiskillä ei oo muita. Tiskillä ei oo. We are not gonna do anything. So what are you gonna do? I'll tell you what I'm gonna do. Vittu, sorry, mä menisin sanoa, että I will fucking rape you. No, ihan täysin, I'm going to war, anteeksi. Oh yeah. Now watch me drink some booze. Don't like that, you can sell me.
Oliko toi kola vähän liian vahva? Vähän liian väkevää sun. Nenästä. Anna nyt kaljaa! Käy päälle. Hei, anteeksi. I'm gonna kill you, you piece of shit. Bullshit! And action. Honey? Hey, Jack. Say hello to my little friend. Honey? Oh. Hyi saatana, hyi vittu. Mä haluan ottaa halun tuon tosta. Mama! Kuvakkaan joku backstage. Joo, mulla tulee tässä just. God damn! Pistetä se tuohon letkuun. Sitten sitä pilttiin ja lihaa. Hieno. Vittu mä sanon! Missä on piltti? Ai! Näästi. Jävee! Ei sinne kyllä olis vauvaa mahtunut. No ei tosiaan. Mitä sä millä olet? Hahahaha! Vittu, se oli hyvä! Sori! Sori! Hei, eikö sitä verta?